Hei kuule, mulla on idea. Mitä? Varastetaanko tota jätskiä? Mut mulla ei vielä maksettu siitä. No ei se mitään, kato kun ei se haittaa, kun ei kukaan nää. Otetaan noihin vaaleanpunaisiin kippoihin. No joo, okei. No mennään. Ystävä! No niin tytöt, mitä sitä on tehty? Oletteko te syöneet maksamatta? Meillä ei oo yhtään rahaa jäljellä, kun me käytiin ensin Saiturin lelukaupassa, mutta... Ottaisitko sä tän lasipallon sen sijaan, ettei meidän tarvitsis maksaa? En! Teidän on maksettava keinolla millä hyvänsä! Voisitko sä vaihtaa tän takaisin euroiksi? No, tarttisin yhteen juttuun. Tää maksoi 2 euroa. Ei käy. Okei. No, en mä saanut vaihdettua tätä takaisin euroiksi. Ohi ei. Mitä me nyt tehdään? Mitä me tehdään? Johdetaan me poliisiasemalle. Mitä jos ne pidättää? Entä jos meidät tapetaan? Aina saa soittaa yhden puhelun. Mut entä, eikö sulla oikeesti? Ei mulla missään, ei mulla kännykkää, ei mulla mitään, ei me voida soittaa. Tytöt, Niin. me kuultiin toi äskeinen juttu ja tässä on teille. Kitti! Ensi kerralla maksatte itse laskunne. Olkaa hyvät. Voisitko sä vaihtaa tän takaisin euroiksi? Olkaa hyvät.